No joo, tästä vaan ihan nopeasti on puhunut jo ionisoimattomasta säteilystä, eli tässä on niin optiset säteilyt, näkyvä valo, infrapunasäteily, ultraviolettisäteily, laser ja niin edelleen. Mutta se, mikä me nyt keskitytään, on tässä ionisoimattoman säteilyn alueella ovat erilaiset sähkömagneettiset kentät, ihan millimetriaaltoalueen 300 GHz kentistä sanotaan niin kuin staattisiin magneettikenttiä, kaikkia siltä väliltä. Ja nämä on hyvin, sanotaan säteilysuojelullisesti hyvin erilaisia alueita, suorastaan tämä säteilysuojelufilosofia eroaa sähkömagneettisten kenttien ja optisen säteilyn välillä. Dosimetria-käsitteestä, ja tässä on nyt selvennetty vähän tämä ulkoisten kenttien ja sisäisten kenttien välistä suhdetta. Tämä riippuu oleellisesti taajuudesta. Jos meillä on sanotaan aallonpituus on paljon pienempi kuin kehon mitat, sanotaan nyt vaikka 3 GHz 10 senttiä, niin silloin voidaan puhua sähkömagneettisesta aallosta, jotka osuvat ihoomme ja osa siitä heijastuu takaisin ja osa absorboituu kehon sisällä tosin niin kuin aika tavalla pinnallisesti muuttuen lämmöksi. Mutta sitten kun ollaan jossakin tuossa sanotaan niin kuin 10 MHz alapuolella, aallonpituus on monta metriä, niin silloin kun sähkö- ja magneettikenttä vaikuttavat niin kuin erikseen, niin niitä on tarkasteltava erikseen. Ja kumpikin, sekä muuttuva sähkö- että magneettikenttä indusoi kehon sisälle tämmöisen heikon sisäisen sähkökentän, joka on nimenomaan sen nykyisten käsityksen mukaan se haitallisen biologisen vaikutuksen niin kuin varsinainen niin kuin lähde. Mutta jos katsotaan magneettikenttää, niin magneettikentän, koko keholle kohdistuvan magneettikentän aiheuttama sisäinen sähkökenttä jakautuu hyvin eri tavalla kuin ikään kuin sähkökenttä, joka koostuu esimerkiksi voimajohdon alla päästä varpaisiin. Eli tämä päästä varpaisiin kohdistuva sähkökenttä aiheuttaa pitkittäisiä sähkökenttiä, kun taas magneettikenttä aiheuttaa ikään kuin kiertäviä sähkökenttiä. Se on vasta ihan sama juttu kuin olisi niin kuin Kela olisi magneettikentässä. Tässä on Faradayn laki, joka tässä niin kuin tämän ilmiön Joo, kyllä sillä on tietysti vaikuttaa, millä tavalla sisäiset sähkökentät jakautuu, siis kudosten sähköiset ominaisuudet. Ja sitten se radiotaajuuksilla, jos otetaan katsomaan sitten niin kuin sanotaan jossakin kuivassa luussa tai vetisessä lihaksessa olevaa sähkökenttää, niin silloin tietysti tuommoinen vesipitoinen kudos absorboi paljon tehokkaammin. Silloin tulee ikään kuin kuumia pisteitä, joka tosin sitten aika nopeasti niin kuin leviää tällaisiin kuivempiinkin ja vähemmän absorboiviin osiin. Kun taas sitten pienillä taajuuksilla niin sähkökenttä aiheuttaa esimerkiksi hermojen stimulaatiota. Tässä tämä energia-absorptio ei ole niin, että siinäkin ratkaisee, että mikäänlainen sähkökenttä on. Sanotaan vaikka rasvassa, joka on aika kuivaa kulkevan niin kuin hermon kannalta katsottuna tai lihaksessa olevan hermon kannalta katsottuna. Tämä on aika monimutkainen niin kuin asia, mutta kyllä sillä niin kuin vaikutusta on. Ihan huomattavan merkittävää vaikutusta. No, tässä on sitten näitä suurempia taajuuksia. Tästä puhun tosiaankin gigahertseistä ylöspäin, jossa aallonpituudet on niin kuin pieniä kehon läpimittaan nähden. Eli jo mainitsin, että tuleva aalto, osa siitä tyypillisesti puolet heijastuu takaisin, mutta loppuosa uppoaa niin kuin sisälle. Ja mitä suurempi on taajuus, niin sitä pinnallisemmaksi se jää, niin kuin tästä näette tästä kuvasta. Se, millä tavalla sitten tämä sisäinen kenttä niin kuin jakautuu, on niin kuin hyvin monimutkainen. Mutta tässä on kaksi oleellista asiaa. Yksi oleellinen asia on se, että kuinka paljon tehoa näillä suurilla taajuuksilla uppoaa niin kuin koko kehoon. Niin sanottu koko kehon ominaisabsorptionopeus SAR, whole body absorption
rate. Yksinkertaisesti, jos tehotiheys on 100 wattia neliömetriä ja hyvin tukevan henkilön absorptio poikkipinta-ala voisi olla vähän vaille metri. Se tarkoittaa, neliömetri tarkoittaa sitä, että 100 wattia tulee kroppaan, ja jos painoa antaa vaikkapa 100 kiloa, niin silloin tämä keskimääräinen koko kehon SAR on 1 wattia per kilo. Mutta tämä on niin kuin yksi mitta, ja sillekin me määritellään niin kuin rajat, mutta käytännössä itse asiassa tärkeämpi on tämä paikallinen absorptio, specific absorption rate. Puhutaan 10 gramman keskiarvosta, eli se kuvaa tällaista paikallisia ikään kuin absorptiohuippuja. Ja tämä 10 gramman keskiarvolla esimerkiksi, jos raja olisi 2 wattia per kilo keskimäärin, niin 10 gramman lihas kudos niin palasta kohde, niin käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että sanotaan tällaisen 10 gramman klönttiin saa upota 20 milliwattia kokonaistehoa. 20 milliwattia per 10 grammaa on 2 wattia per kilo. Eli otetaan tämmöinen pieni palanen ihmisen kudosta ja sitten niin kun katsotaan paljonko sitä tehoa uppoaa. Mutta tämä uppoava teho sinänsä ei ole vielä niin ratkaiseva. Ratkaiseva on tietysti se lämpötila, jonka se aiheuttaa, se maksimilämpötila. Ja tästä tulee sitten eteen se, että kudoksissa lämpödiffuusio on niin kuin, tavallaan hyvin voimakasta, eli tavallaan SAR-kuumapiste saattaa hyvinkin paljon niin kuin paikallisesti poiketa siitä, että missä se loppujen lopuksi suurin niin kuin lämpöhuippu on. Mutta tavallaan tämä paikallinen SAR kuvaa kyllä aika hyvin sitä, millä tavalla niin kuin paikallisesti kenttä niin kuin syöttää kudoksiin tehoa. Ja se on niin kuin, edelleenkin nämä kaksi on niin kuin näitä tällaiset niin kuin altistumisen perusrajoja tällä ICNIRP-kielellä, eli koko kehon SAR ja 10 gramman keskiarvo huippusara. No joo, sitten puhuttiin jo siitä lämpötilasta. Niin huomataan vielä, että tuo SAR on, paikallinen SAR, se on suoraan verrannollinen sähkökentän neliöön, johtavuuteen, jonka sanoin, ja sitten että kudosten tiheys vaikuttaa, tosin se on niin kuin suurin piirtein sama kuin veden tiheys. Mutta sitten tämä on tämä lämpötilan ja SARin välinen suhde, joka se on hyvin monimutkainen, mutta jos meillä on hyvin lyhyt altistuspulssi, sanotaan nyt kymmeniä sekunteja, niin silloin yksinkertaisesti SAR määräytyy suoraan lämpötilan nousun ja sanotaan lämmitysajan tulosta kerrottuna sitten kudospisteen ominaislämmöllä. Mutta pitemmillä altistusajoilla, ja 6 minuuttia on tässä niin kuin tärkeä, koska se on nimenomaan tämmöinen keskiarvoistusaika. Edelleenkin näyttää uusissa ohjearvoissa olevan tullaan 6 minuuttia. Silloin tämä yhtälö on paljon monimutkaisempi, mutta käytännössä nykyään pystytään simuloimaan tällaisikin tapauksissa kudosten lämpötilan nousua. Mutta siinä tarvitaan differentiaaliyhtälöitä, tai ainakin yhtä niin sanottua Pennesin differentiaaliyhtälöä. Mä jätän sen niin kuin väliin. Mutta tämä nyt on tämmöistä esimerkki tällaista uusimmasta niin kuin dosimetriasta. Eli tällä hetkellä pystytään laskemaan sähkömagneettisen aallon ja sähkömagneettisten kenttien aiheuttama ei pelkästään niin kuin SAR-jakautuma, mutta myöskin lämpötilajakautuma. Ja tässä on niin kuin ihmisen kohdistuva tasoaalto, sähkökenttä ylöspäin ja magneettikenttä näin vaakasuunnassa. Ja eri taajuuksilla huomataan, että tämä niin kuin sähkömagneettinen energia ja nimenomaan sen aiheuttama lämmittäminen
Tämä kuva niin kuin lämmittämistä jakautuu hyvin eri tavalla riippuen eri taajuuksilla. Mutta selkeästi huomataan, että mitä suuremmille taajuuksille mennään, sitä pinnallisempaa tämä lämmittäminen on. Mutta jos mennään sitten alle 1 GHz, niin sitten näitä tämmöisiä tavallaan niin kuin kuumia pisteitä alkaa enemmän olla sitten kehon sisäosissa. Ja nimenomaan näiden haitallisten lämpötilanousien rajoittamiseen perustuvat nykyiset, mutta erityisesti myöskin nämä tulevat uudet ohjearvot. No ehkä tässä yhteydessä voisi vielä mainita sen, että tietysti hyvin relevantti kysymys, että onko tässä sitten radiotaajuussäteilyä muita mekanismeja kuin pelkkä niin kuin lämmittäminen. Se on hyvin kurantti kysymys, mutta tämänhetkisen tiedon perusteella edelleenkin tiedämme, että varmasti alkaa haittavaikutuksia esiintyä silloin, kun sanotaan, niin kuin merkittävää lämpenemistä esiintyy. Toisinpäin ei ole pystytty osoittamaan, vaikka paljon julkaistaan erilaista tutkimusdataa ja ihan hyvääkin tutkimusdataa, mutta näistä ei saada mitään yhtenäistä niin kuin käsitystä siitä, että selvästi alle lämmitystason olevilla altistuksilla olisi terveydellistä merkitystä. Ja tässä on nimenomaan WHO:lla valmistumassa hyvin laaja kirjallisuustutkimus, ja on myöskin aika paljon ICNIRPin ihmisiäkin on osallistunut, että johtopäätös on edelleenkin tämä. Mutta varmasti ei tulevaisuutta voida ennustaa, enkä mene vakaumuksen syvällä rintaäänellä tutkijana koskaan sanomaan, että ei voi olla muuta vaikutusta. Voi hyvinkin olla, ja mä sanon, että todennäköisesti onkin, mutta ei ole pystytty ikään kuin havaitsemaan ainakaan niin kuin haitallista vaikutusta. Tulevaisuus näyttää. Ja sitten tehdään uudet rajat.